Tämä paikka tietääkseni ollut ihan tän näköinen silloin, kun tää heather siellä vielä niinku istu. Katso taas. Täytyy varmaan mennä tonne, kun se kamera kerran zoomailee sinne noin kivasti. It's locked. Pääset tosta minnekään. Sekin on lukittu. Toikin on varmaan lukittu. En minä jälkeen siitä minnekään pääsi, joten... Mikä ääni täällä kuuluu oikein? Ensin mitä, mennään sinne katto. Mitä sieltä löytyy? Tää tosiaan, ei, mä oon jossain vitu Silent Hill-maailmassa nyt jo. Ei tää paikka muuta voi olla tän näköinen. Voi vittu, en kai... En mä tommosta vastaan halua tapella. No, se melkein tappo, mut kun mä pelasin tota saakelin... painajaisjuttua. Älä pakota mua pelaa sitä vastaan. Eiku taistele. Okei, ammu sitä. Ammu sitä. Ammu päähän. Sulla on ammuksesi. Ammu, ammu, ammu. Oot hyvä tyttö. Just, just noin hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Morjes. No mä juok... sen. Ehkä mun tarvitse katsotella sitä vasta. Siisti. What the hell is this thing? Okei. Katso taas. Pyssyn ammuksia, yes, niitä tarvitaan aina, mun täytyy ilmeisesti ladata tää asekin, miten sitä lataa se? Ooh yeah, reloading action. Katso taas. I can tell from here that it's dead. Ihan vaan tiedoks hei, se on ihminen, se ei ole niinkun esine, joten älä sano it. Katso taas, mikä se on, pystyks mä tuota? It's definitely not human, I've never heard... it's a monster, I killed it. Joo, hieno. Pystyks mä tässä tekemään? En sä et katso mitään. Mennään tonne käytävään. loistavaa, missä mä oon? Oi, ei, onks tossa kartta? On siinä on kartta, eiks niin? Kyllä. Juu, kartta. Katsos, onks mä ollut tässä kerroksessa vielä? Olen. Hetkonen. Katsotaas tänne. It's unlocked. Loistavaa, käydä siellä. Oi, koira. Kuuli heti ton saklin ääni. Kuole. Tai. Lataa nopeampaa muja. Yes. Noin. Haistakaa vittu rakit. Pois mun tieltäni. Okei, missä mä oon? Katsos minne tää menee. Tää meni takas tänne käytävään, missä mä jo kertaalleen olin. No, ei auta mitään. Ovien tutkintaa. Ovia. Ens lock... Mitä? Oliko se rikki vai... se oli lukittu ja lukko oli hajalla. Tyypillisen Silent Hill tapaan kaikki hajoaa aina. Kivasti koirat siinä makaa yhdessä kivassa läjässä. Mä en pääse tosta minnekään. Tässä noin isommat ovet. En pääse siitä. Hetkonen. Tää oli se, mistä mä tulin sisään. Joo. Okei, elikkä... Periaatteessa mä taisin mennä tänne turhaan. Eli siinä meni yksi lippaalien ammuksia turhaan. Loistavaa. Katsotaas nyt vähän tätä karttaa. Onks toi se huone, mistä mä tulin tänne? Se on. Employees only. Sitten aletaan tutkiin kaikki muut huoneet läpi, että hissi. No. Push the button, but the elevator won't come back up. Okei. Okay. Mites tosta pääsee? Rappuset. Ylös. Klik. Voi vittu! Toi ääni ei kuulosta kivalta. Mikä saatana toi ääni on? Ei kamera, älä nyt tee tämmösiä temppuja! Mene pois! Hus! Kuoliks se jo? Haista
persettä, saatana. Vitun kamalia örkkejä, perkele. Mä oon ainakin turvassa niin kauan, kun mulla on pistollisia ammuksia, mutta sit kun ne ammukset loppuu, niin voi Jeesus, mä en tiedä mitä mä teen. Mennäs tähän suuntaan. Lukittu. Tuossa ei mulla voi tehdä mitään. Katsotaan. No smoking. Perkele. Minä ensimmäisen oven, mä en halua jäädä tänne, sieltä kuuluu niin kamala ääntä. mitä sä kattoi? Jei! Mitä mä noilla teen? Miksi mä vois syödä leipää täällä? Mitä sä kattoi taas? It's bread. Okei, se on leipää, hieno. Mitä sä kattoi tässä näin? Sä kattoit jotain. Onko se jotain, mitä mä voin ehkä, niin kun, jos mä menen täysin oikeaan kohtaan, niin saada, en mä tiedä. Hetkonen, sä katsot sitä juttua siinä pöydällä. There's a flyer. Crispy toasted bread, right to your very door. Everything on sale. Helen's Bakery. Hienoa. Mitä tää flyerin lukeminen niin kun auttoi? Pysyks mä, onks täällä mitään, mitä mä voin poimia mukaan, niin pääseks mä mistään rausta minnekään? It's bread. Ei, tässä on donitseja. Ja pullia ja kaikenlaisia. Pystytkö mä siitä katsoa mitä en. It's bread. Jee, leipää. kai mä menisin tovesti vaan pihalle. Jumankalta. Oi, onks tuo ovi? Ei. Käännin nopeampaa muija. Juokse. Saanko mä tosta mihinkään? Oi, saatana kun pelästy. Juokse! Helvetti. Saanko mä tosta minnekään? Juokse, saatana, äläkä kävele, helvetin tyhmä. Pois täältä pois. Perkele. Pieni pakokauhu iski, mutta ei kovimpaa. Onks tossa ovi? Ei. Onks tosta minnekään? Ei. Hirveä peli, voi jumalauta. Kamalaa. Mä... En pääse noistakaan, mikä se tuossa on. Ovi. Wow. Irti, hus, piski. Mä sain jotain, siinä oli jotain. Mä tiesin, että mä pystyn poimimaan sen ylös. Mitä se oli? Beef jerky. Ehkä mä pystyn sillä häirittämään noita koiria, koska koira näytti pureskelua jotain siinä maassa. Nyt enpä tiedä, täytyy katsoa nyt. Oho, healthy drinksui. No ota se. Lisää healthy drinksui. Ammuksi. Ja tallennuspiste mahtavaa. Sä katsot. Hei, mikä siellä on? Something's fallen between the table and the floor. I think it might be a key. If my arms were a little longer, I might be able to reach it. There's a huge pile of cardboard boxes on the table full of books. It's way too much of a pain to move something that heavy. Okei. Okay. Hetkonen muuten, tulipas idea. Ei, nyt on väärä näppä, ei sitten mennä inventaarioon. Mähän sain nää... Nämä. Jos mä pystyn käyttämään näitä. Yes. Loistavaa. Ja mihin tää avain sopii? Mihin se sopii? I got the key taken with thongs. Okei. Tallennan taas peli tähän väliin. It's like a magic circle. I remember reading about it in a book of black magic. What the hell? Mitä hittoa? Lueksä oikeesti jotain? Loitsukirjaa, ihme mui. Ehkä pidän tässä näin pienen paussin tähän väliin, eiks niin? En mä tiedä, täytyy käydä jatkaa, katsoa, että löytyykö siellä mitä. Vittu! Juokse, ovi auki. Vittu, niitä on enemmän. Oi, perkele, juu, morjes. Mikä toi ääni on? Juoksiks joku, tuliks tää pelistä vai
juokseks joku yläkerras? Mitä helvettiä? Ei saatana tonne ylö vene tonne pihalle, perkele. Tää peli on ihan saatana pelottava. Okei. Okay. Onks tässä muuten pikatallennus? On, jes, loistava. Ehkä mä pelaan kuitenkin vähän pidemmälle vielä.